Salivan ja hän rauhoittaa peliä, mutta lyö suoraan siihen sitten Teemu Lapaan ja se lännee, mutta ei onnistunut liian vaikeasta paikasta, joutuu rystyltä vetämään, mutta virhe tulee jälleen siinä Patrick Salivanille, sitten maalin eteen kiekko toimittaa Ville Peltonen, annahan mennä siitä Saku Koivulle, ai mikä maali, Lepistö, Koivu ja se länne ja mikä maali, Salaman kädet paikoillaan ja peli on 2-2 ja millä tavalla? Maestro lappaa sinne maalin kulmalle, mutta mikä oli myöskin Lepistön rooli tässä? Katsokaa minkä hän tarjoilee Koivulle ja sitten lyödään tyhjään pörsään. Peli on 2-2, Teemu Selänen tekee turnauksen 3. maalinsa ja maajoukkueessa 66. täysosumansa ja millä tavalla tulee torjumaan tämän tilanteen. Mikko Koivu vielä kertaalleen. Vielä yksi mahdollisuus tulee, Yhdysvallat täysilukuinen hetken kuluttua. Koivu pelaa sinne itse maalin eteen. Työtää väkisin ja kiekkoon maalista! Kiekkoon maalista! Oi. Mikko Koivu vyöryy maalin eteen. Ja sieltä rusikoidaan kiekko häkkiin, kun vain 3.50 on ottanut 3 erää jäljellä. Tuleeko siitä vielä yhdysvaltalaisrangaistuskin? Toisen venäläisen käsi on sen näköisenä, että sieltä lähtee kaveri rangaistusaitioon. Mutta olipa ilmiömäinen temppu. Ja kuka sen kahmii? Tuomoko sen